päätä päällä mä katson kiekkoa. Suomi jos ottaa kuokkaan kiekossa, TV:n mä heitän alas partsilta. No niin, tänään meillä on hiisipanimon Aarni. Tää on tänne kuusen kerkka alle. Kuulostaa kyllä tosi kivalta. Syvällä metsän siimeksessä koroisiin puihin käy alinen vire. Miss Aarnin aarre hehkuva hauta. Siellä maisen luihin kolkuttaa kivet. Kesäyö, juhannus kohta ovella. Todella ihana raikas tuoksu. Semmoinen metsänen, metsän raikkaus. Kuusi ale. Hyttyset kiusaa. Sopii tunnelmaan. Tosi hyvän makuinen. Ai ai ai. En tiedä, oletteko koskaan maistanut kuusen kerkkää. Itse olen. Ai vitsi. Lievä maku. Lievä kuusen kerkän maku. Sairaan hyvä. Sairaan hyvä maku. Tää on kuin linnunmaito. 7/5. Todellakin. Aarni. Kannattaa ostaa. Tää oli joku uutuus tuo.